No niin, moikka. Oota. Lopeta. Mitä näyttää? Tää ei oo oikein. Mut sä haluat tätä. Koittaisin nyt rauhoittua. Miksi sä epäilet, että sä olisit paksumaan? Sä et kans tajua. En niin, ja siksi mä yritän kysyä. Onko täällä puhunut kunnolla rinkaan? Mulla on menkat myöhässä. Tietääks Lari tästä? Mä itekin katsoin vasta kalenteria ja tajusin. No siitä on ihan selvä homma. Jos tää on niin tuore tapaus, sä voit tehdä abortin. En mä vielä tiedä, onko mä raskaana vai en. Miksi sä oot sit noin stressaantunut? Ajatko sä pitää sitä? Sä on vähän liian nuori mutsiksi. Johti. Miltä susta tuntuu? Todella tämmönen simppeli, mutta kuitenkin aika kurneessa, kun siellä laittaa oikealla... Moi! Lähtis ne sun kaverit jo? Saattis ne hommat tehtyä? Saatiin ihan tarpeeksi tällä illalla. Oliks hyvä leffa? No, sanotaanko näin, että oli ehkä vähän turha siirappinen meikäläisen makuun. Se oli just ihana. Ja mitä sä siitä siirappisuudesta tiedät, kun torkuit puolet leffasta? No oli se sitä ainakin rentouttava. Mä menen suihkuun. Mikäs sun mieltä painaa? Miten niin? Kyllähän mä nyt näen, että sua vaivaa. Kerroit sä jo Iidalle, että sä epäilet Larin olevan homo? Mä en voi kertoa sille. On se varmaan tosi vaikeeta, mutta kyllähän Iidan kuuluisi tietää totuus. Mut se totuus on nyt liian kauhea. Pelottaako sua, että Iida loukkaantuu? Mä oon loukannut sitä jo. Ai kun sä et kertonut sille heti. Mä olin Larin kanssa silleen. Millainen ystävä tekee niin? Siinähän sä oot. Ai moi. Mä yritän soittaa sulle vai kuinka monta kertaa. Oot vai? Mulla on vissiin puhelin äänettämä. Olisin tarvinnut sua. Mikä sulla on hätänä? Mulle selvisi yksi kauhea juttu. Se liittyy Lariinkin, mutta mä en halua vielä kertoa sille. Sä oot olla sille raskaana. Oot sä tehnyt raskaustesti? No ne sattui tulla muaseen just kun mä olin tekemässä sitä. Sitten siinä oli niin tyhmät jutut, että mä suutuin. Ja se testi jäi sinne. Millain tyhmät? Ja se sanoi, että mun pitäisi tehdä abortti. Mitä mä teen, jos mä oon raskaana? Ei musta voi tulla äiti nyt. Teet ensin se testi. Miettää sitä sitten. Voihan tää olla väärä hälytys. Mä tiesin, että mä voin luottaa sun. Mä en jaksais tota just nyt. Suuren ne jutut se on nuosassa. Joo, ei mitään. Me pärjätään Eliaksen kanssa kahdestaan. Okei. Älä sano Larille mitään. Joo, en mä myös sanoa.
Mut joo, mä varmaan sit tästä menen. Tänkö takia sä et tullut tekemään sitä ryhmätyöt mun Jalarin kanssa? En mä pystynyt keskittyä mihinkään. Saatteko te tehtyä mitään? Jotain sellaista pientä. Siis hyvä siitä tulee. Hei, mä käyn ostaa sulle uuden raskaustesta. Kiitti. Oota! Jutellaan. Mulla ei sulle mitään asiaa. Mulle riittää, että sä kuuntelet. Tää koskee Iidaa. Se tarvii sun apua. Se kertoo sulle siitä... Älä puutu mun ja Iidan asioihin. Siis sä et voi olla noin itsekäs. Mikä sulla oikein oli? Jätkä oli ihan ulapaltaas. Ei vaan toiminut tänne. Kuulitko mitä tuli tehty? Aika pommi. Mitä sä oikein meinaat? Onks Elias puhunut jotain? Eikö mä törmäsin Iidaa jo? Iidaa? Mitä sä sanot? No mitä Iida on puhunut sulle? Musta tuntuu, että sä haluaa kertoa tän jutun ihan itse. Mut hei, mun Dösö lähtee, että pitäis mennä. Tähän. Muistatko sen testin? Oot sä nyt varma, että et sä halua kertoa Lari? Mä haluan ensin varmistua, onko mä ylipäätään raskaana. Se voi vetää vaikka millaista puolit, jos mä pelottelen sitä turhaa. No joo, sä oot varmaan oikeas. Mä ostin sulle tän. Se on kuulemma luotettavin, mitä löytyy. Ehkä mä sittenkään uskalla tehdä tätä. Mitä jos tää testi on positiivinen? No murehitaan sitä sitten. Tiedät sä nyt, mitä sä teet? Mä oon tässä ohjeet. Valitse, ettei kukaan tuu häiritsemään. No totta kai. Se on tosi ystävä. Noniin, nyt meet ja teet. Mitä sä oot mennyt juoruun meistä? Lopeta! Sä kerrot eka, että kuinka moni tietää meistä. Ei nyt. Jos sä siinä hyssyttelet. Nyt puhu Jannellekin. Mennään jonnekin muualle. Tää selvitetään nyt. Mikä selvitetään? Ei mikään. Ai ei vai? Antakaa tulla. Mitä sellaista Janne kuuli, mitä se ei olisi saanut? Tapahtuuko siellä ryhmätyötössä jotain? Joo. Meillä tuli aika paha riita. Joo. Rupes tympittää jätkä. Mutta eiköhän me saada kaikki selvitetty. Joo. Olisi tosi kivasti pystyä sitten olla riitelemättä. Se on vähän isompiakin kuvioita meneillään. Mä luulen, että mä oon raskaana. Miksi et voinut sanoa, että sä oot raskaana? No, en mä halunnut huolestuttaa sua ennen kuin mä tiedän varmasti. Oot sä veet? Tuskin se ehti tekee testi, kun se paukkasi tänne riehumaan. Kysy mä sulta jotain. Just tämän teidän riitelyn takia mun ei koko homma kesken. Ja kun mulla olisi tarpeeksi huolia. Kyllä sä pärjäät. Pitää vaan olla rohkea. Joo, mä oon sun tukena. Tuli mitä tuli. On tämä meidän kahden juttu. Mä taidan tästä lähteä. No, kyllä sä voit jäädä. Ei kun, soita sit kun haluat puhua. Kausi testis menee. Paremmin saa. Mitä siitä testissä sanottiin? Ei vielä mitään. Pitää odottaa hetkiä. Mitä jos susta tulee isä?
No ei sieltä vuoden suunnitelmia kyllä kuulunut. Mutta ei se maailman loppukaan ole. Et pelkää, että tää muuttaisi sun kaikki muut suunnitelmat. Musta tuntuu, että mun kaikki haaveet ei ole kovinkaan realistisia. Mitä sä tarkoitat? Mä oon valmis. Kyllä tästä selvitään. Onks paha? Mitä? Mä en naroskaan. Huomenta. Nukuit sä hyvin? Mun pääs pyörii niin monta asiaa, että en mä saa unta. Tää johtuu Larista. Tietääkö siinä muuten vieläkään, mitä sun ja Larin välillä tapahtuu? Ei, mut nyt sillä on vähän huono mennä kertoa. Iida saattaa olla raskaan Larille. Onko se tehnyt testiä? Se teki eilen. Mä sanoin silleen, että voi tulla juttelemaan, mutta ei ole mitään kuulunut. Ehkä se sulattelee asiaa. Iida, oota. Teetkö sen testi? Se oli negatiivinen. Susta ei siis tullut kummisetä. No hyvä. Mä en huolestua, kun mä kuullut teille mitään. No mun piti vähän sulatella koko juttua. Mutta hei, kiitos myötätunnosta. Eipä kestä. Kestääpäs. Sä oot yksi niistä harvoista, joihin mä voin luottaa. Mennäänkö yhtä matkaa kouluun? Mä lupasin jo nähdä Lari. Mut nähdään. Elias! Moi! Jos mä kuulin yhtään oikein, niin kaikkihan käänti lopulta parhain päin. No onneksi. Vaan toivon, että Lari tajuu jättää Iidan. Toivotkohan sä nyt niin itses takia vai Iidan takia? Iidan parasta, mitä sä ajattelet. Huhhuh. Moi! Moi! Mitäs teille? Mitäs tässä? Tyyntä myrskyn jälkeen. Onko teillä ollut jotain säätöä? Haluatteko te lähteä koulun jälkeen leffaan? Joo. Eiks niin? Mennään vaan. Mä taidan jättää väliin. No miksi ihmeessä? Tulis liian ahasta. Siis mikä teillä kahdella taas on? No, ei mikään. Kyllä mä ainakin mahon samaa salia tonkaan. Okei, mä tuun. No hyvä. Kun te tuutte toimeen, niin voidaan kaikki pitää kivaa. Niin, no hauska pidäs puheen ollen. No niin, sulosia. Mä oon ihan täys. Ootko loput? En mä kiitti. Miksi et sä syö? Johan mä sanoin. Mulla on paha olo. Joo, mutta ei se mistään karkeista johon. Me tultiin samaa matkaa koulusta ja sä et kyllä syönyt yhtään mitään. Miksi sulla tuli niin kiire lähteä ruokapöydästä? Mun menkat ei oo vieläkään alkanut. En pysty ajattelemaan mitään muuta. Varsinkaan ruokaa. Eli siis se huonovointisuus oli vaan tekosyy olla syömättä. No oiskin. Tuntuu siltä, että mä voisin oksentua. Kai sä tiedät, miltä noi oireet kuulostaa. Sä teet sen raskaustestin. No joo, mutta ne kotitestit ei oo 100 varmoja. Sitä mä just pelkäänkin. Mä en tiedä, mitä mä teen, jos mä roskaan. Sano mitään tolkkua niistä pyssänläksyistä. Toista yhtään mitään. Huhuu. Sori. En mä oikein jaksanut keskittyä. Mä en meinannut millään saada unta. Sitten mä viimein nukahdin, niin mä näin vaan painajaisia jostain kirkuvasta lapsesta. Eihän menkkojen myöhästyminen välttämättä tarkoita yhtään mitään. No en mä keksi mitään muutakaan selitystä. No mut mitä jos mennään lääkäriin ja jotain selvää? Ei tarvitsisi ainakaan arvailla. No en mä tiedä, pystyykö mä. Pelottaa vähän kuulla totuus. Se tulee kuitenkin eteen jossain vaiheessa. Eikö sun tarvitse kuulla uutisia yksin? Kiitti. Mä en tiedä, mitä mä tekisin ilman sua. No ei tarvitsisi ainakaan miettiä, että sä paksuna vai et. Mut mennäänkö heti? Turun sanoo mennä tunnillekaan huokailemaan. No mennään vaan. Tuu vaan sitten.
Voisit sä ottaa hetken käytävässä, jos me jutellaan ensin vähän kahden kesken. Onko se jotain vakavaa? Mä lupasin, että mä ei tässä ole yksin, vaikka mikä tulisi. Lari voi mun puolesta tulla. Sä voit kertoa Larille myöhemmin, jos sä haluat. Nyt on kuitenkin parempi, että sä tulet vaan yksin. Mä venään tässä. Kyllä sä pärjät. Näistä tuloksista kävi ilmi, että sä et ole raskaana. Sen sijaan sä kärsit lievästä anemiasta. Onko se vakavaa? Enemmän mä olisin huolissani siitä, että mikä tähän on johtanut. Anemia yhdistettynä kuukautisten poisjääntiin viittaa siihen, että sä et syö kunnolla. On mahdollista, että sä oot sairastunut anoreksiaan.